Niin se siitä, että mä luulen, että työyhteisö voi olla joskus helpompi tietyllä tavalla, koska siellä on kuitenkin työnkuvat, joka määrittelee, mitä me tehdään. Ja meillä on usein yhteinen tavoite sen työn toteuttamisessa. Meillä on niin kuin, että me tehdään jonkun eteen töitä. Mä näen enemmän haastella nimenomaan sit sen työn ulkopuolisen ajan, henkilökohtaisen elämän ajan, että silloin oltaisiin osa samaa yhteisöä. Ja siellähän arvomaailmat myös klikkaa, niin kuin tiedetään. Eli mun mielestä se tarvii myös sitä työstöä tosi paljon, koska usein työyhteisö on sellainen, missä saatetaan ehkä pystyäkin joitakin asioita kuitenkin sopii sen työn kuvan ja organisaation sisällä. Mutta henkilökohtaisessa elämässä taas on niin kuin vielä enemmän erilaisia ihmisiä ja erilaisia paikkoja, missä kohtaa ihmisiä. Mä jotenkin niin tulkitsen tämän yhteiskunnan sillä tavalla niin työkeskeiseksi yhteiskunnaksi. Sitä se on. Työ on erittäin tärkeä. Hyvin usein puhutaan, että Suomessa on työmoraali on korkea ja kaikkia. Kun työmoraalista ja korkeasta työmoraalista puhutaan, että suomalaiset ovat rehellisiä ja näissä aina liittyy ja tietynlaisia varjopuolia. Kun työkeskeisessä yhteiskunnassa ulkopuolisiin ihmisiin tai niin ihmisiä, jotka ovat tulleet ulkopuolelta, ei pysty tutustumaan kunnolla, jos eivät ole mukana siinä työyhteisössä. Aamulla puhuttiin siitä, että kaupungissa asuminen oli vähän vaikea, kun että naapuri tuijottaa seinää ja ei morjasta, niin sitten tuskinpä sitten naapuri sitten niin rupeaa keskustelemaan sen ulkomaalaisen ihmisen kanssa. Meillä pitäisi olla joku yhteinen tila, yhteinen tekosyy, miksi me olemme valmis tutustumaan toisimme. Ja sitä kautta se leviää. Ja kun lapsia päiväkodeissa ja kouluissa, niiden tilannehan aivan eri. Eikö Suomesta löydy oikeasti mitään siis maahanmuuttajiin kohdistuvaa siis erikoistumislinjaa? Siis oikeasti, niin kuin mä oikein nyt huolestuin siis, että olisi jossakin koulussa mahdollisuus opiskella sitä, jos haluaa. Onko tämmöistä? Jotain yksittäisen hankissa on jotain olemassa ja Joensuun yliopisto järjestää jotain. Mutta mä jotenkin niitä kokenut sillä tavalla, että ehkä mä nyt vähän liian kriittinen tämän asian suhteen. Se ei istuu sen yhteiskunnan käytännön järjestelmään, käytännön niin kuin elämään. Se on niin irrallinen asia aivan sitä niin. Mennään johonkin istumaan ja puhutaan jotain 5 eri maiden kulttuurista ja niin kuin laitetaan vähän erilaista ruokaa ja syödään ja mennään ulos, niin se ei ole ihan. Totta kai se on tärkeää. En mä tarkoittanut, että sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta me puhutaan niin kuin, ihan oikeasti Suomessa käytetään sitä sanaa niin monikulttuurista sosiaalityötä. Anteeksi vaan, että niin, miten me voidaan puhua monikulttuurisesta sosiaalityöstä, niin jos me ei siitä niin kuin, te kaikki olette suorittaneet perusopintoja. Nyt opiskellaan tätä UAMKissa. Kuinka paljon? Siinä varmaan niin liittyy se, että kun mekin ollaan esimerkiksi täällä. Eli tavallaan, että se on tavallaan niin rajattu se monikulttuurisuuden kanssa tehtävä työ, että se ei tule niin kuin esimerkiksi, jos mietitään sosiaali- ja terveysalaa, niin sinne peruspalveluille. Tai jos se tulee, niin se on sitten se tietty alue, minne on kaikki kotoutettu. Eli se ei, sitä väkeä ei ole vielä niin paljon, että sitä niin kuin kanssakäymistä olisi luontevasti, jolloin jokainen joutuisi niin kuin sen työssään kohtaamaan. Et nythän on niin, että sitten kun menet töihin vaikka tänne vastaanottokeskukseen, niin sä suuntaudut sitten siihen. Tai että kun on käynyt harjoittelun opintojen kautta, niin sä saat sen kontaktin siinä, että tavallaan se ei ole vielä tässä, että ehkä se on se tulevaisuutta kuitenkin vielä. Siellä jossain strategiassa linjattuna, että sitoudutaan monikulttuuristamaan vaikka työyhteisöjä tai sitoudutaan ehkä siihen, että otettaisiin tietty prosentti ulkomaalaistaustaisia työntekijöitä, opetettaisiin työhön tai koulutettaisiin ja muuta.
Mutta kun lähtökohta on se, että suomalaiset työntekijät joudutaan uudelleen kouluttaa, kun työt menee alta. Että tämä on niin kuin monisyinen juttu. Et mä jotenkin henkkotan niin, että niin kauan kun ei niitä on johonkin ohjelmaan tai strategiaan kirjattu prosenttimäärinä, niin eihän tässä muutoksia tapahdu. Eli mä niin ajattelin jotenkin, että tämä kulminoituu nyt just tähän kotouttamiseen. Ja jos mä mietin niin kuin sitä, että mikä on sitä työkenttää, missä tätä monikulttuurisuutta pitäisi tukea, tai niin kuin sitä kotouttamista, niin sehän on se avopuolen työ. Eihän se kohdistu mihinkään muuhun kuin sinne. Ja se täytyy olla joku valtakunnallinen hanke tai toimenpide tai muu, minkä kautta tämä asia lyödään läpi. Mä jäin miettimään, että tarkoitatko sitä, että tarvitaan sinne ammatilliseen peruskoulutukseen niin lisää opiskelupaikkoja, sellaisia opiskelupaikkoja, mihin myös maahanmuuttajataustaiset niin hankeutuisivat, vai tarkoititko, että niihin opetussuunnitelmiin? Opetussuunnitelmiin nimenomaan. Mulla tuli vaan siitä mieleen, että voiko olla siinä syynä se, että opettajat on monesti aika iäkkäitä ja sillä lailla ollut niin kuin alalla pitkään, jotka opettaa, että heillä ei ehkä ole itselläkään niin kauheasti taitoa siltä alalta, että sitten ne jää niin kuin helposti huomiotta. Jyväskylässä oli 3 suuntautumisvaihetta, että oli varhaiskasvatus, kehitysvammatyö ja sitten monikulttuurinen työ. Ja siihen sisältyi sitten kaikki niin kuin vanhustenhuolto, kriminaalipäihdetyö. Kyllä niin kuin mä koen Jyväskylässä opiskelleena lukeneen ihan jonkun verran. Puhutaan maahanmuuttajista. Ihan niin kuin rehellisesti, mitä tulee teillä mieleen ihan ensimmäisenä? Sana maahanmuuttaja. Minkälaisia tunteita se herättää? Ulkomaalainen. Ulkomaalainen. Kaikilla tuli automaattisesti kuva, että maahanmuuttaja on ulkomaalainen, ei mitään tule muuta mieleen. En mä usko. Ei se mitä sanoa. Niin siis, että kyllä mulla tulee niinku tietyllä tavalla, että tietää, että on monenlaista syistä tullaan tänne meille. Että kyllä se, mutta että niinku sä oot meille tänään jo sitä hahmottanut, mutta että kyllä niinku jotenkin ei sitä ajattele, että turisti tulee. Että koska ulkomaalainen voi olla turistikin, mutta kyllä maahanmuuttajasta näen niin kuin enemmän, että tulee tänne oikeasti asumaan ja niin kuin tulemaan elämään meidän kanssa, kun sitten taas turisti tulee viikoksi tai Ihan ekana mieleen naistori, kun me käytiin viime viikolla Hermannassa miehen kanssa naistorilla. Ja se käynti siis kyllä ainakin niin kuin minun ajatusmaailmaan muutti ihan todella paljon ja ihan hirvittävän paljon positiivisemmaksi. Että oli ihan mieletön paikka ja ihan älyttömän hyvä tutustumiskäynti. Kerro luvullisesti. Vastaanotto oli tosi hyvä. Siis ei ollut itse asiassa se yksikön johtaja, vaan oli ohjaaja, joka meidät siellä vastaanotti. Ja se tapa, millä ne itse kertoi siitä työstä ja kuinka he siellä tekee matalan kynnyksen palveluna töitä. Ja se, että se oli ihan uskomatonta tieto. Kaikki kodikkuus, oikeasti ne ajattelee asiakasta, kun ne rakentaa sitä kokonaisuutta. Se oli ihan siis mieletön paikka. Mutta ohjaajalla oli ihan siis huippuluokkaa ihan selkeästi. Ja mulla ainakin tuli siinä semmoinen, että kuinka ihanasti voidaan auttaa tavallaan sopeutumaan nimenomaan tänne, että kun he saattaa mennä opastamaan Hervannassa, missä on pankkiautomaatit, ja kädestä pitäen mennä siinä mukana ja näin, niin mulle tuli siinä kyllä sellainen tunne, että he ihmiset on kyllä ihan oikealla paikalla ja se on tosi tarpeellinen. Ja sitten se, että kuinka paljon ne naiset kaipaa kontaktia suomalaisiin, niin voitko kuvitella, että suosituinta toimintaa on käsityöpiiri, missä suomalaiset naiset neuvoo villasukan kantapään kutomista oikeasti. Ja ne on aivan innoissaan siellä. Se on vaara, se on ongelma, jos me halutaan asemiloida ulkopuolelta tulevia ihmisiä sen niin sanotuilla kotoutumisohjelmilla. Kotoutuminen on erittäin tärkeää. Mutta kotouttamista ei voi harrastaa sillä tavalla, että valtaväestö yrittää saada sitä maahanmuuttajaporukkaa toimimaan sillä tavalla kuin mitä suomalaiset toimii. Tuli vaan sellainen näkökulma mieleen, että puhutaan paljon tästä meidän suomalaisten asenteesta ja siitä, miten me otetaan vastaan ja miten hyväksytään ja näin, mutta onhan siinä se toinenkin osapuoli ja toinenkin asenne.
maahanmuuttajienkin asenteet. Että eihän se ole yksi yhteen siitä, että miten me otetaan ja miten meillä on huono asenne ja miten me hyväksytään tai ollaan hyväksymättä. Että kyllä siellä on paljon varmaan tekemistä niin kuin siellä toisellakin. Asenteet ovat tosi tärkeitä. Meidän pitäisi olla ihan oikeasti tietoisia meidän omista asenteista. Se tietoiseksi tuleminen on erittäin tärkeää. Oli se mitä tahansa. Ei mun tarvii ottaa sitä sun tätä mun kotiin syömään, juomaan, käymään, pelaamaan korttia, jos mä en tykkää, mun asennet häntä kohtaan tai heitä kohtaan on tietynlainen. Mutta silloin kun mä oon ammattilainen töissä, mulla tulee asiakas. Mä en saa sallia, että mun asennet vaikuttaa siihen, että miten mä tarjoan palveluita.